Tulee päädystä, Hirvikoski jatkuu, mutta ei voi mitään. Weidler ja 2 pistettä. Siis todellakin koko viime kauden ja tämän alkukauden tuli sunnuntaina Kaposvarista, jossa viime kaudella oli liigan All-Star-pelaaja, teki lähes 20 pinnaa. Ohi. Weidler käyttää pallon selkästä takana, ottaa sen. Ja Huuskonen Skaamolle avaa laitaan ja pelataanko kulmaa Weidlerille, pelataan. Weidler ohittaa kauniisti. Taas 20. Ja sitten vähän höntsäillään tätä loppua. Vajaat 5 minuuttia jäljellä kuitenkin. Weidler, että ei tässä nyt ihan vielä karhu ihan höntsäilemään. Voi lähteä. Weidler ajaa sieltä. Häntä ei pysty. Ja Torpan miestä, kun Torppa pelaa sinne Korinalle, on kuitenkin päässyt vaan 5 pisteen hyökkäys Torpalle tuohon, Torppa 7 pisteen päähän ja Eskolalle vielä 2 virhettä tuosta hyökkäyksestä.